Moi taas kaikille ja tervetuloa Elämää enkelten kaupungissa uuden jakson pariin. Mun nimi on Pinja-Mari ja nyt ollaan taas täällä mun ihanassa olohuoneessa, koska edellinen videohan kuvattiin siis ulkona ja se ehkä vaatii hieman harjoitusta, jos et ole vielä nähnyt. Joka tapauksessa edellisellä viikollahan mulla tuli 2 videota ulos, eli ilmaisia vinkkejä, mitä voi tehdä ihan ilmaiseksi täällä Los Angelesissa. Kannattaa tsekkaa, jos et ole vielä kattonut. Ja sitten erittäin huvittava treenivideo, jossa musta tuntuu, että tehtiin vähän kaikkea muuta kuin treenattiin. Mut anyway, jos tuntuu, että sä tiput kärryiltä näissä jaksoissa, niin nyt on ehdottomasti aika tilata tätä kanavaa. Pysyt silloin mukana kaikissa jutuissa, mitä täällä tulee joka viikko. Muista myös seurata mua Instagramissa, niin pääset ehkä vähän syvemmälle sisään, että mitä mä teen päivittäin täällä Los Angelesissa. Tänään me puhutaan vähän tämän kaupungin glamourin kääntöpuolesta. Hollywoodhan on tunnettu siitä, että täällä on aivan upeata ja hehkeätä elämää koko ajan. Ja siltä se saattaa näyttääkin jonkun Beverly Hillsin täydellisten naisten näkökulmasta. My visuals of you and Aaron having sex are like right up there with my favorite porn. Tai sitten jonkun julkiksen Oscar-juhlien täyttämästä Instagram-storista. Niin sen takia mä halusin myös tuoda tässä jaksossa esille sellaisia asioita, jotka saattaa tulla aika shokkina ihmisille, kun ne tulee tänne käymään. Ja ensimmäinen asia näistä mun mielestä on tää liikenne ja etenkin liikenneruuhkat. Ihan ensimmäiseksi, tää on niin valtava kaupunki, että ihan joka paikkaan on tunnin ajomatka. Ja toisekseen, täällä ei oikein ole tuota julkista liikennettä, jonka takia, tai on julkinen liikenne, mutta se on ymmärtääkseni niin käsittämättömän huonoa, eikä oikein vie oikeisiin paikkoihin, niin kaikilla on täällä oma auto tai sitten kaikki käyttää Uberia. Mä oon itse istunut täällä ruuhkassa monta tuntia jo, ja etenkin 405, joka on kaikista yleisin moottoritie, se on aina tukossa. Siellä on aina autoja, ihan mihin aikaan päivästä tai yöstä sä sinne meet, niin siellä on aina joku sun kanssa ajamassa. CNN:n mukaan vuonna 2017 Los Angelesissa ihmiset ja autoilijat vietti yhteensä 102 tuntia autossa, ja se on siis 4 päivää putkeen liikenteessä istumista. Täällä on siis tällä hetkellä valloilla maapallon pahin ruuhkatilanne, ja sitä ei siis helpota todellakaan ollenkaan se, että ihmiset ei mun mielestä osaa ajaa, täällä ei hirveän moni käytä vilkkuja, tosi monet on hukassa tuolla moottoritiellä ja saattaa painaa yhtäkkiä sun edessä jarrua. Mitä vaan voi tapahtua, pitää olla koko ajan alert, alert, alert. Ja toisekseen, täällä ei ole hirveän kallista myöskään pysäköidä, jonka takia se vähän laskee auton ostamisen kynnystä. Eli jos on tulossa käymään Los Angelesissa, varaudu ihan oikeasti istumaan liikenteessä. Sen ei pitäisi tulla shokkina, vaatii tosi paljon kärsivällisyyttä päästä paikasta A paikkaan B. Mutta sen lisäksi mä laitan tuohon videon kuvaukseen linkkejä, jos haluat tutustua Los Angelesin julkiseen liikenteeseen, niin se on myös mahdollista. Toinen asia, minkä mä oon huomannut, että ihmisiä, jotka tulee tänne käymään, shokeraa ihan järkyttävän paljon. Itsekin olin tästä shokissa, on siis kodittomuus. Ja kodittomien määrä on ihan valtava täällä. Ihan jokapäiväisessä elämässä katukuvassa näkyy telttakyliä. Monet varmasti luulee, että nämä kodittomat ihmiset tulee jostain muualta Amerikasta, Amerikan osista tänne Los Angelesiin, koska täällä on vähän lämpimämpi ja tää on tällainen iso metropolia kyllä. Mutta todellisuudessa monet näistä kodittomista ihmisistä on siis henkilöitä, jotka on asunut täällä Los Angelesissa, mutta on syystä tai toisesta joutunut kodittomuuskierteeseen. Los Angeles Timesin mukaan kodittomuus voi esimerkiksi johtua siitä, että Los Angelesin alueella on ihan järkyttävän korkeat vuokrat. Sen lisäksi lääkärikulut on aika korkeita, eli yksi reissu sairaalaan voi heittää sut sellaiseen velkakierteeseen, joka lopulta johtaa tähän kodittomuuteen. New York Timesin mukaan myös ihan perusvuokralaisen minimipalkalla, joka on noin $13.25 tunnissa, pitäisi työskennellä 79 tuntia viikossa, jotta olisi varaa maksaa yhden makuhuoneen huoneisto. Täällä on siis järkyttävän huonosti myös väliaikaisasuntoja kodittomille, ja etenkin näin talviaikaan yöt on aika kylmiä. Ja Fox Newsin mukaan vuonna 2019 täällä oli noin 36 000 koditonta ihmistä, ja heistä vaan 22% on päässyt tällaiseen väliaikaismajoitukseen. Loput on kadulla. Se on oikeasti todella iso määrä ihmisiä. Tämä kriisi kasvaa koko ajan, ja
mulla on ainakin itselläni tosi voimaton olo. On siis mielettömän ihanaa lukea uutisia Suomesta, että Suomi on onnistunut lopettamaan kodittomuuden kokonaan. Totta kai kyse on paljon pienemmästä määrästä ihmisiä, mutta luulisin, että tällaisessa isossa maassa Amerikan resursseilla olisi mahdollista tehdä vähän enemmän. Tämä oli aika ytimekäs video. Aiheet ei ole mitään helpoimpia käsitellä, mutta ne on tärkeitä aiheita käsitellä mun mielestä silti. Ja jos teillä herää aiheesta jotain kysymyksiä, niin laittakaa ihmeessä kommenttikenttään. Mä yritän vastata parhaani mukaan. Kaikkea mä en tiedä, mutta mä tutkin asioita jatkuvasti. Ja jos ei nyt tällä hetkellä muuta, niin palataan ensi viikolla. Moikka!